iso porukka, että me ei kaikkea pystytä... Anteeksi, minulla on tässä videon nauhoitus. Meitä on niin iso porukka, että jokainen saa tehdä sitä mitä haluaa. Buongiorno, bellissimo. 653, hei se me tohio. Buongiorno. Vittu, sutkin piti ottaa hotelliin. Oi, me ei saatu pari sänkyä. Mut me ollaan Vertsun kanssa nyt puvut päät täällä. Scandic Avia Polikses. Elikkäs mennään kavereitten 30V-reissulle Toskanaan. Kello on 6.15 Vertsu ja me ollaan molemmat saatu suolet tyhjennettyä ja nyt tosiaan lähdetään tästä kohti Helsingin lentoasemaa, missä meitä odottaa 15 ystävää. Vähän semmonen fiilis, että osa pojista löytyy täältä Oak Barrel. Kyllä on väsyneen näköistä poikaa täällä. Eiks täällä nyt pitäisi olla iloisia poikia menoss Italiaan? Kuka on iloinen 6.30 aamulla? Hyvin, mä luin kirjaa, sitten mä nukahdin, mä kiusasin Heina siitä, että se ei pysty nukkumaan, kun mä vaan sellainen, mä vaan pistin silmät kiinni ja nukahdin. Jos katsot, että naurettiin letun mustia silmiin. Niin, sitäkin me tehtiin. Me oltiin kavereja. Me oltiin, että se on 72 tuntia ollut hereillä. Teräsmies, että se ei nukahda kyllä oikein. Se vaan kattoo ulos raadokkaseen koko matka. Sitten lähetettiin meidän auto. Hei! Sehän on aika nättiä. No hei, miltä tuntuu tulla tähän Heinon meille kauniisti hankkimaan Beautyin? No ei oikein tunnu vielä missään. Kuski jättää aavistuksen kylmäksi toistaiseksi. Hymy ei kylläkään. Mun kuvaustyyli on tällainen liian läheltä naamaa. Ei! Älä tee noin! Mitä se on? Chris Angel, mitä sulla kuuluu? On vähän ahdasta, mutta sitten kun on pullon punaviiniä, niin rentoudun. Pullo punaviini. Mielestäni mahtavaa olla Italian mantereella. Mulla on kaikki muuten hyvin, mua pelottaa olla Heinon kyydissä. No niin, Vertsu, ensimmäinen italialainen pizza ikinä. Anna semmonen quick review. Ai autogrillipizza, kato. No, nopea review. Musta. No, rakkaudella tehty. Poikien Audi Q3 otti ensimmäisen sakon. Vähän tommosia tulliongelmia. Tullissa pystyt valittamaan, että menet joku cash, card tai sit sulla on joku tunnistin siellä autossa. Ja me mentiin siihen, missä on autossa olevinaan tunnistin, mutta meillä ei semmoista löytynyt. Ja sit piti painaa help-nappulaa. Ja jonka jälkeen ne avasi meille portti sanomat sanakaan. Sitten päädyttiin seuraavaan tulliin 100 kilometrin kuluttua. Ja siinä se ei päästänyt meitä läpi. Se oli oikea tällä kertaa. Ja mä maksoin 62. Koska ne ei tiennyt mikä matka me oltiin ajettu. Ilmeisesti näin. Se oli siitä lähtien, me oltais saatu lisää sakkoja. Kaatui just joku Ferrarin päälle. No niin, yksi vielä. Nyt loppuu autojutut. Nyt loppui oikeesti. Tää oli viimeinen. Ei enää ikinä autoja. Tultiin me nyt sit oikealle kämpään. Kai sitten Villa Vignola, joo. No niin. Sehän on auki. Tässä on apartment 1, 2, 3, 4. Ollaankohan me oikeassa paikassa? Ai. Kattokaa tätä pojaa. Huhhuhuhu. Ei jumaa. En tiedä mitä tähän oikein sanon, mutta tässä nyt on seuraava viikon majoitus. Muutamat rakennukset, sitten on eri apartmentteja, keittiöjä ja
Joo, cooking class saadaan hyvin tähän. Noniin, se ongelma on ratkaistu tällä. Mikä fiilis? Jännittynyt. Siisti. Erittäin siisti. Oli muuten toi maisema just niin hieno, kun näytti kuvissa. Se koko ajo tänne. No tätähän me voidaan kans niinku tehdä. No niin, jos silloin sataa, niin me voidaan... Oi, täällähän on ihan kunnon keittiö. Mut joo, tässä on nyt useita eri apartmentteja. Näissä apartmenteissa on sit omat ilmeiset keittiöt ja sun muut. Et katsotaan nyt vaikka tämä apartment 1 tästä näin. Et täällä on... Nyt kuulosti siltä, että täällä olisi ollut joku. Hello? Ehkä se oli vaan vetoa tai ikkuna tai sauvat. Niin täällä on iso parisänky ja pari vessat vierekkäin. Eikö se olikin käsin? Joo, hei tää näyttää aika makealta paikalta. Pakko myöntää, että mä olen erittäin tyytyväinen. Tässä on mun matalamaja seuraava viikon. Ja täältä löytyy sit oma pikku on-suite ja pikkupeti. Katsotaan, mä tulee varmaan jalat vähän yli, mut ehkä mä hyväksyn se pikku ilmastointilaite. Tätä hetkeä mä oon odottanut viikkokaudet. Tää on kylmää. Tervetuloa mun villaani. Mä olen päästänyt tänne muutaman mun ystävistäni. Ne on nyt täällä minun kanssani, mutta meillä on tänään ongelma, että emme löydä mistään ruokaa. Onko se zoomannut mut naamaa? Mut naamaa. Varo. Äsken meinas olla tapaturma. Täällä ei oo mehiläiset ihan lähellä. Tai terveystapa. Tai pihlejä. Mä haluan me jatkaa. Jan-Peter, mä en tainnut sulta kysyäkään vielä, että Villa Vignolla ensimmäiset mietteet. Tää on rauhaisa avarapaikka, jossa me voimme yhdessä voida hyvin tämän viikon. Kuvailiko se jos sun persereikää? Kyllä. Tervetuloa vierailulle. Viimeisin Fiat 600 saapunut. Tässä on punasilmäinen kuski. Mitäs sun ensifiilikset Villa Vignolasta? No, helveti iso. Ensimmäinen miinus varmaan, että olut ei oo kyllä. Tärkein. Ei oo kierre. Olut ei oo kylmä, hei. Onks tää se 6 euron pullo? Well done. Samu. 6,5 euroa. Villa Vignola ensifiilikset. Mikko saa tarjota mulle olue. Todella hieno. Mulla oli hiukan skeptinen tunnelma tämän suhteen, mutta en voi muut sanoa. Olen positiivisesti yllättynyt. Mitä sä juot tänään? Peroni. Mutta ei oo se peroni, mitä ne suomalaiset tunnetaan. Se on pulkkiperoni. Täälläkin, mut siinä ei oo. Vertsu, mulla on sun lahja. Kamille näki se puutorikirppiksen ja se oli, että toi näyttää niin Vertsulle, että sun pitää viedä siltä tai... Vittu, tämä on ihan siistiä. Jamaa! Made in Italy. Meillä on nyt pieni dilemma, koska kukaan ei halua ajaa enää. Ja lähin ravintolaan vartin ajomatkan päässä. Ja täällä ei kulje vissiin taksit oikein. Katsotaan mitä me keksitään. Meidät on nyt tänään kutsuttu, Jan-Peter, tänne Eetun matalamaan ja voidaan me nyt mennä vähän katsomaan, että mitä siellä on tarjolla tänään. Mikä se on? Se on lisko. Lisko? Onko se elävä? On. Antaa hänen elää siinä. No sulla on tuonne housemate. Sä sanoit, että sä elät yksin täällä. No niin Eetu, mitä me tänään saadaan? Meillä on salamiin, makaronia. Sitten meillä on tämmönen focacciaksikin kutsutaan, niin tänne leivän. Focaccia. Onko se kauan asunut täällä? Itse asiassa melkein niinku kokonaisen päivän. Mikäs tässä on vuokra? Viikkovuokra. No suurin piirtein se 100 päivä. Mikäs näitten sun mustien silmien tarina on? Täällä on niin kiva, ettei kerkeä nukkumaan. Paikallista toskanalaista leipää.
Tervetuloa Matalamaja. Mä tulin lisää safkaa meille. Tässä on mun hippeliivi. Kiitos Kamille. Puke mua. Ja näin me vaan loihdittiin itsellemme ravintolatasoinen annos. Toki ruoka ei vielä maistettu, mutta näin mä ainakin uumoilen. Mut eiks on hieno toi leipä? Eikö toi joku leipä sinne pestoon? Buonasera. Porukka lisää. Jos täällä porukka lisää. Jos jengi alkaa lisääntymään, niin kertokaa mullekin. Hei, ensimmäinen ilta alkaa olla päättymisvaiheessa. Me ollaan menty erittäin syvään päätyyn. Täällä tapahtuu. Huomenta päivää. Pojat teki eilen vielä humalassa semmoisen sovinnon, että se, ken herää ensimmäisen, menee herättää muut. Ehkä voi sanoa humalaisimpaan ryhmään kuuluva, että ensimmäinen juttu kun herää, niin menee uimaan. Saatana. Guten Morgen. On muuten kirkas valo. Täällä on nyt 2 sankaria, ei me saatu muita herätettyä, koska ovet on laitettu lukkoon. Tässä on todistusaineisto. Ei kato oikein. Me käveletään mun jalkoja pitkin vaan, ei ne tee mitään. Ei mut. Hyvä. Lämpenikö sä tarpeeksi nyt? Älä lyö päätsin pohjaan. Hyvä Korski. Sä olet one of us now. Yes. Kokonainen ensimmäinen päivä Italiassa tänään ja tämän päivän agenda taitaa olla mennä City of Pisa. Missäs se nyt on se kalteva? Tuolla aika lähellä meitä. Noniin. Tietääkö ketään tästä tornista mitään? Onko meillä mitään? Me ollaan katsottu ChatGPT:n kautta, että se on vanha kellotorni ja se on rakennettu savi- ja hiekkapohjalla, sen takia se on kallistunut jo rakennusvaiheessa ja sitä ei ole ikinä vihitty käyttää sen takia. Noniin. Eiköhän toi riitä. Guido. Se on just kohdilla. Hyvä. Jihuu, siinä se torni nyt on. Oliko siitä hyvä? Ei tainnut ihan osua jo. Ja se on oikein täydellinen, se on täydellinen. Eikä se ole liian homo. Deep throat, ei, sorry. Nyt alkoi se vittumainen osuus. Ruokapaikan metsästys. Se on se toinen. Matriciana. Here, please. Täällä. Annetaan Il Pepperonista meidän ravintolasta arvostelu. Oliko se nimi Sairas Pepperoni? Se oli joku Il Pepperonica, eli sairas pepperoni. Ne myi sen sillä, että heillä on toimiva ilmastointi. Ilmastointihuone itse asiassa. Joo. Mut Siellä oli ilmastointilaite. Ruoka oli ihan ok.
Talon omistaja oli nuori poika, joka... Vähän. Mitäs tässä Toskanas, mites siellä ruudun toisella puolella? No mä itse asiassa, kun mä katon tätä, niin mä olen kans siellä ruudun toisella puolella. Vittu tää on kyllä. Mä löysin Italian Lidlistä, jos ei muuten Lidl Plus-kortti toimi. Arkana Red Ale. Itse mä tykkään näistä. Se oli tämmönen segmentti. Jos tulet Italiaan, niin ostaa Arkana Red Ale. Vörtti 6,7 volli, 2 sekeä. Pojilla oli operaatio pari viikkoa takaperin. Säädet oli vähän turhan pitkä. Tänään oli määrää olla jonkinnäköinen kuupi mennessä, eli varmaan siellä Suomessa, jos ei ole tämmöistä overcast pilvistä keliä, niin olette saattaneet nähdä pimentyneen kuun. Me ei sitä ikävä kyllä nähty täällä Italiassa. Joo, tästä päästään hyvällä segwaylla siihen, minkä takia mä olen varastanut täältä muiden asunnoista televisioita. Meillä on tämmöiset ikivanhat Hisense Smart TV Generation 1, jotka mä olen tänne asentanut meidän yhteiseen kesäkeittiöön, kotikeittiöön synkronoidusti ensi-iltaa katsomaan. Kaikki italialaiset tietää, että meillä on jokaisella oma piippulla. Nyt on parempi laatu. Tää on pelkän työmaa. Tää on omia sähköjä. Tuleekaan hyvä selfie. Ryhmät on tänään hieman jakautuneet ja meidän porukka päätyy San Gimignano'n kylään, kun toiset menivät vesiputouksille. Mä voin yrittää, jos Vertsu ottaa kuviin, niin lisät jotain vesiputousmateriaalia vähän tähän, mutta me lähdetään nyt kohti San Gimignanoa. Jos lähdetään, jos me saadaan ihmisiä tänne. Mihin me ollaan menossa? Me ollaan nyt lähdössä vesiputouksille ja siellä on pieni 2-3 kilometrin haikki. Pojat varovasti. Vakain askelin. Mä en tiedä välittyykö se tähän videolle. Varmasti välittyy jossain määrin. Tää on ihan sikasiistin näköistä. Ja mä oon aika fiiliksissä. No niin, Eetu, kerros meille vähän, että mihin me nyt ollaan saavuttu tänä kauniina maanantaisena päivänä. San Mignola, eikö? Ei se ole. Eikö? Gigliano. San Gimignano. Niin, se just. Joo. 100 tornia ja nyt siellä on enää 13 ehkä. Joo, mennään katsomaan, jos me löydetään. Nyt saavutaan tähän vanha San Gimignano'n kyläpahanen, joka on tosiaan kärsinyt kaikennäköisestä pommituksesta ja sodasta. Tuossa on tommonen museo, mikä voisi olla ihan mielenkiintoinen. Museo Torture. Mun mielestä kaikki museot on vähän... Sä oot reissannut jonkun verran maailmaa ja nähnyt paikkoja. Miten tää niinku ränkkääntyy, kun jos sä oot ollut jossain Itä-Aasiassa, niin siellä on kuitenkin aika siistejä mestoja? Joo, on tää niinku eurooppalaiseksi paikaksi aika nähty. Mut on tässä vähän semmoista sademetsää. Eikö ookin? Sitten kuitenkin me ollaan niinku Toskanas, mikä ei oo tästä ehkä sillai tunnettu. Lähestytään vesiputouksiin, niin kuin Jampe sanoi, että alkaa melkoista korkeuseroa olemaan. Jos me mietittiin, että Jonnella on niinku rankka maanantai-päivä, niin kattokaa tätä kaveria. Niin, mutta Jonne näytti tuolta, kun herättää taloa. Kyllä mä kuulen melkein sanoisin, että nyt. Joo, voit sä naantalit heittää. Me saavuttiin tämmöiselle piazzalle, eli San Gimignano'n kolmion muotoiselle aukiolle. En mä oikein tiedä, mikä nyt torni, mikä niissä viehättää. Eilinen Vinotorni oli mun mielestä, siinä oli sentään jotain spesiaalia. On näistä tietysti se vanha ikä ja niin poispäin, mutta... Siellä ollaan vesiputouksella. Alkaa palli jäätymään. Alkaa. No niin, Kassu, sanos nyt jotain. Mitä mä sanon? No sano nyt jotain. Porokamera. Tässä Terve. Kassu. No niin. Siellä Santeri. Miten meni haikki? Tosi hyvin. Okei.
Ja vesi oli virkistävää. Oli kylmää. Loistavaa. Tarvis vähän toi jotain hyvää pastaa, oikein hyvää kunnollista pastaa. Tervetuloa syömään pastaa San Gimignanoon. Eli mä otin tämmöstä tagliatelle pastaa ja villisikaa, paikallinen herkku. Ekku löysi tämmösen. Onko tää nyt oliiviöljy vai viini vai joku siltä väliltä? Niin, litrahinta oli €1,20. Sitten alkaa olla päivän aktiviteetit suoritettu ja paluu arkeen, eli kokkailuun. Tämä aamu aloitetaan Pasticceria Philly aamupala ravintolalla. 10 minuutin ajomatka pääsi meidän villalta. Niin, kyllä. Mikko puhuu vähän ilmanen pumpuissa. Mulla ne biisiä on melkein tommosen sydämen. Kyllä. Ei ne kaikilta tee, mut tällaisen komealla nuorilla miehellä. Okay. Tänään menemme Firenzeen tutkimaan korkeakulttuuria. Kyllä. Mitä sä odotat kaikkein eniten? Mä voin kertoa mun oman suosikkiodotukseni. Sun suosikkiodotus on joku tyhmä vitsi ja sit sä sanot... Ei. Mun suosikkiodotus on Michelangelon luoma Davidin patsas ja nähdä sen penis. Mä odotan nähdä espresson jäätelö sisällä. Mitäs Miro odottaa Firenzeltä? Matso laukkuu leivän sisään. Toivottavasti toi koira ei hyökkää mun kimppuun, mä en uskalla liikkua. Onks hyvä? Se on toi. Nyt ollaan saavuttu Firenze. Seuraava steppi on löytää jotain ruokaa. Mä hukkasin äsken pojat, koska meidän piti mennä tommoseen raflaan syömään. Sitten kun mä saavuin siihen raflaan, niin ei siellä ole kyllä tilaa kuin jollekin 3 hengen porukalla. Ja mä päädyin nyt toiseen mestaan. Pojat oli siellä paikan alakerras, enkä mä sit tajunnut mennä sieltä katsomaan. No niin, mun safkat tuli nyt. No ei ollut kyllä vörtti toi mun safka. Oli ihan vitun jänteistä lihaa ja Italian hinnoiksi ja helvetin kallis myös. Nyt me editään sitä mun toivetta, eli Davidin penistä. Tää oli pieni pettymys. Mä löysin pojat, se oli ei pettymys, paitsi ehkä Sisäinen oli. Davidin virallinen kikkeli jää nyt ainakin näkemät, koska jono jatkuu silmän kantamattomiin. Me mennään nyt Vertsutietä jonkun feikki David patsaan, niin me mennään katsomaan sitä.
Ei, niin tää on nyt sit se feikki Davidin patsas. En tiedä koosta, että onko se vastaava kuin mikä siellä museossa sitten. Siellä on toinen. Ja tässä on useita patsaita. She doesn't mix with anybody, she does what she needs to do. Kiva asuttu. On kyllä mielenkiintoinen mesta niin aina. Joo, on kyllä. Se on siisti näköinen kyllä. Mähän taltioin sen. Se näyttää. Eikö mitään muuhun voi, missä me oppia sen jälkeen? Missä Platform 1 on? Ei vittu, onko se toisella puolella? Ei meillä ole mitään chanssiä. Päästäänkö me tosta yli? Ei päästä. Hei, meillä on 3 minuuttia aikaa. No niin, Tuossa meidän liput jo vai? Ei! I viaggiatori troveranno il treno regionale 18849 di Trenitalia. We made it. Piazzale Terme. no mulla on pelkkiä päkkejä. Lisää pausi viittaa. Back Villa, Firenze, Florence, miten sen haluaakaan sanoa, niin oli ehkä vähän suoraan sanottuna. Tai ainakin omaa makuun, koska mä olen ehkä vähän enemmän semmonen tunnematkustaja. Ehkä täältä Italiasta tuli hakemaan sitä tunnetta, että näin villan omistaja ja viini, connoisseur ja viinitila tunnelmaa haetaan, tunnetta haetaan. Mut nyt lopetetaan tämmöiset tunnepuhelut ja ruvetaan vetää pizzaa. Joo, sit me sitten ruvettiin laskemaan, että riittääkö meitä kaikki tähän 2 autoon. Ruvettiin laskemaan, mitä vittu, nyt tulikin ongelma. Ruvettiin laskemaan tässä. Se lähtee joku muu ja kaikki oli auto silleen. Kyllä Vertsukin saa kertaa, että se lähtee, mutta ei vielä. Tää on bängeri. Mennään katsomaan, miltä näyttää täältä sisältä. Huomioon myös sillä, että se on aika myöhään vasta se kokki, niin Se on tässä saa vetää rauhassa. Vielä on melkeinpä kaikki hereillä täällä. Eikö siihen ole hyvä lopettaa vlogaus. Ja huomenna palataan siihen, kun meidän kokki tulee. Meillä on kokkikoulu, huomenna cooking class. Hello, ciao, ciao. Yeah, we are.